Tervetuloa uuden videomme pariin. Tänään me aiotaan tunnakaan syödä kuin Toni Halme. Kyllä. Doc Ventures tekee paluun tämän viikon perjantaina 13. päivä tammikuuta. Ja me ollaan Liskoeliitin kanssa sovittu tietynlaisista ohjelmaan liittyvistä uudistuksista, joten se tarkoittaa sitä, että ohjelma-aika ja muutamat muut asiat ovat muuttuneet. Niistä lisää tämän videon lopussa. Me näytetään uutuusdokkari Viikinki, joka on henkilökuva todella monelle suomalaiselle tutusta urheilijasta, poliitikosta ja ihmisestä Toni Halmeesta. Tonihan oli suuri hahmo myös fyysisen kokonsa puolesta, joten siksi meille onkin valikoitunut tänään leffaeväksi Viikingin ruokavalio. Samalla kun me tuhotaan nää, katsotaan leffasta muutama kohtaus ja analysoidaan sen herättämiä ajatuksia. Niin, tää Toni Halme -dokkarihan löytyy jo Areenasta, joten linkki on tuossa alhaalla. Käykää katsomassa. Mä yritän. Ei saa, te purskahtaa päälle. Ei se mene. Kato. Ei se mene. Jotkut pitää mun ruokavaliota niin brutaalina, että kutsun sitä luolamiehen dietiksi. Lautaselliseen puuroa sekoitan 5-10 raakaa munanvalkuaista. Oi saatana. Sattuko? Ei sattu. Osuiko se silmään? Osu vähän silmään. Eihän osunut. Se... Kyllä mä staristi nautinkin tosta. Tää ei kyllä näy, tää näyttää diipiltä. Näyttää superdiipiltä. Oho. Noni. Joo, maistetaan. Joo. Sotte erää kestää 2 erää, voittaa Toni Halme. Jos se menee sen yli, niin mä annan sen ajan hakata mut pystyyn. Sitä jännitti silloin se homma. Mä sanoin kyllä se olikin kovas. Joo, mä sanoin monta kertaa sille, että meet tonne kehään nyt ja tee niin kuin me sanottiin sulle, niin kyllä tää menee hyvin. Sitten kun gongi kumahti, niin kyllä ne kaikki opit jäi sinne pukukoppiin siinä vaiheessa. Mikä sovittiin. Halme tienaa Järvisen ohella ottelusta 50 000 markkaa. Halmeen mielestä hänelle pitäisi maksaa enemmän. Mulla on ainakin 1 000 000. Järvisellä ehkä 10 000. Nyt Järvisellä tulee aina katsoa vissiin 6 ihmistä, sun äiti, isoäiti ja pari kaveria. Mut tulee katsoa mua ja mun suun soittaa, mun hyvät löylyä heitä. Niin varmaan aika paljon tulee katsoa, kun saa selkäänsä. Se pitää paikkansa. Muistatko, miten Toni Halme tuli julkisuuteen? Muistatko sitä aikaa? Eikö se ollut gladiaattoreissa? Oli muuten, joo. Ja sehän oli ollut, siis se tuli, ja se aika nopeasti se saavutti niin kuin älyttömän aseman. Sitten tuli tämmöinen lehdistön suosikki, se heitti helkkarin nopeeta, hauskaa läppää. Niin kuin tuossa klipissäkin nähtiin, niin se soitti suutaan. Ja se pohjasi semmoisen tämmöisestä stadion. Just semmoisen kuumottajan. Kuumottajan. Sitten niin kuin se oli meitä ehkä joku kymmenkunta vuotta vanhempi, kyllä. Niin toi oli myös niinku se sukupolven menaali tammasta kasarit, kuitenkin aika niinku, puhutaan tavallaan aika vittu niinku, tietynlaisista roolimalleista. Rikuhan puhui, kun tavattiin lukiossa, niin Riku tuli tolle. Meidän lukio oli kyllä niinku ihan himmeet. Ei läppää. Pidä paikkaansa. Onks toisin, kun se valittiin kansanedustajaksi? Mä muistan. Vielä suurempi ääniharava yllätys oli Toni Halme, joka Helsingissä valittiin perussuomalaisten listoilta eduskuntaan äänimäärällä 16 390. Menemme sitten näihin koko maan ääniharaviin. Toni Halmeen äänimäärää voimme tietysti myös sivistyneesti ihmetellä. Näyttää siltä, että sinusta tuli melkoinen ääniharava. Kenenkä ääniä luulet tässä saaneesi? Kaikkien niiden tyytymättömien suomalaisten ja myös vanhusten, jotka pelkää kävellä omassa maassaan. Mä voin tehdä tämän taas turvalliseksi ja hoitaa myöskin hommat, mitä pitää hoitaa. Minkälainen kansanedustaja sinusta tulee? Rehellinen, työssäkäyvä ja myöskin sanansa pitävä. Joo, mä muistan ton rehellinen, työssäkäyvä ja sanansa pitävä. Niin ei valitettavasti käynyt. Niin ei käynyt. Se oli tosi traagista ja tosi diippiä, mutta yli 16 000 ääntä oli tona aikana kyllä itse pohti, että mistä ihmeestä se kertoo. Ja oikeastaan kaikuja on vielä näinäkin päivinä samasta asiasta, joka silloin alkoi. Niin ja musta tuntuu kyllä, että vaikka niin kuin media muuttuu ja maailma muuttuu, niin kyllä samantyyliset ihmiset ja samantyyliset tavallaan sankarit, lainausmerkeissä sankarit, niin kuin tulee olemaan jatkossakin entistä isommassakin roolissa, kun ihmiset voi huonosti ja haluaa muutosta, niin usein semmoinen muutos personoituu tämän tyyppisiin henkilöihin. Kyllä, yksinkertaisia ratkaisuja monimutkaisiin asioihin. Niin. Jatketaanko syömistä kuin Toni Halme? Yhteen aikaan mä söin 50
kananmunaa päivässä keltuaisineen. Pidi Rokia pelkkänä pellenä, kun se veti vaan 3 munaa aamulla. Mä vedin 50 joka päivä. Oi. Massakaudella sekoitan 10-20 munanvalkuaista ja hedelmäcocktail purkin tehosekoittajassa ja otan yhden drinkin päivässä. Ei kun antaa mennä. Okei, okay, elikkä... Elikkä 10-20. Onks tunne sun massakausi? Joo. 2 on se paljon. Ja pitikö se olla pelkkiä valkuaisia? Ei helvetti. Piti olla, joo. No eihän ne meni paskaksi, joku ei ole lusikoita. No ei, ei 2 kieltoa haittaa yhtään mitään. Muistatko, kun Toni Halme kritisoi nykytaidetta ja Kiasmaa? Muistan todellakin. Tuossa se nyt on takana, niin se maailman suurin ulkohuussi Kiasma. Toni sanoi, että no se on ihan sama, kun mä vääntäisin kattilaan kunnon maissipaskat ja veisin sen sit ihmisten katsottavaksi. Se on jäänyt jotenkin mulle mieleen, koska mun taiteilija ja ystävät närkästyi tästä läpästä. Kyllä mäkin hieman närkästyin. Epäilemättä, mutta siksi sanoit, että maissipaska on niin kuin terminä on mun mielestä todella niin kuin hienosti kuvaava. Mites taas kulaa? Tosta. Ei. Tosta se menee no, päälle. Noin sen piti mennä. Noniin. Oho. Noniin, siinä on kananmunaa hedelmäkokteili, eli Toni Halmeen välipala. Tää tuoksuu oikeesti hyvältä. Ei hemmetti. Sitä on oikeesti jäitä kehiin. Ei oo paha. Ihan sairaan kova. Joo, joo. Tonihan oli sillä lailla markkinamies, että hän niin kuin sanoi mullekin, että hän kokeilee tuon baareissa erilaisia lauseita ja erilaisia niin kuin teemoja, että miten ne uppoo. Ja jos ne uppoo hyvin, hän ottaa ne niin kuin sanavarastonsa ja lausevarastonsa. Suu alkoi käydä entistä kovempaan tahtiin ja Halme jakoi tuomioita erityisesti vähemmistöille. Niin kuin moni sanoo, mulla on homofobia. Eihän mä niitä pelkää, ne pelkää mua. Halmeen kirjan Tuomiopäivä rasistisyytteitä tutkitaan edelleen. Mut kelaa Toni Halmetta tänä aikana. Kelaa sitä somessa. Kelaa miten, millainen vaikuttaja se olisi somessa. Siis... No silloin olisi varmaan 1 000 000 seuraajaa Instagramissa. Ja aika helvetin suosittu podcasti ja varmaan tulisi aika monta muutakin asiaa, eikä se tarvisi perinteistä mediaa enää yhtään mihinkään ulostuloillaan. Mutta tietysti hyvä miettiä tälle jälkikäteenkin. Ehkä kaikkia aikoja pystyy jälkiviisaasti katsoa paremmin, mutta kaivataanko me semmoista yhteiskuntaa, missä semmoista läppää tulee koko ajan. Pimeä bändi. Pelle miljoona. Mm-hmm. Kyllä mä jotenkin näin Tonista sen, että hän on vähän koukussa julkisuuteen. Sanoin joskus, kun tultiin tänne eduskuntalta, mitä jos Toni et 2 kuukautta antaisi haastattelua? Vaan opettelisit nämä eduskunnan hommat ja sitten kun sanat haastattelun, sä tekisit vaikka jonkun lakialoitteen. Että sä tulisit niinku kansanedustajana ulos. Niin Toni sanoi, että 2 viikon välein pitää olla. Että tää on veikko tällaista tää leikki. Tänään minä aion näyttää teille, kuinka helppoa Suomessa on ostaa hassista. Ja enhän minä tätä tietystikään itselleni halua ostaa, sillä minä en käytä huumeita. Onko tämä yksityisasunto? Kyllä on. Hyvä, sitten täällä myydään siis hassista. Täällä tuoksuu jo hassista. Hei, olette käyttänyt anabolisia steroideja? Tavallaan toi on ehkä ollut semmoinen aika, milloin se on ekaa kertaa alkanut tulee niin kuin mediassa menestymisen ja samaan aikaan sitten sen tavallaan hyödyntämistä kaikissa mahdollisissa asioissa, kuten myös politiikassa. Ja tosta tulee mieleen se, että kelaa miten skilli jäbä se oli kaikista noissa jutuissa. Ihan mieletön urheilija, sitten se pääs tajuttomalla äänimäärällä politiikkaa. Mm. Sitten siitä olisi ollut vaikka toimittajaksi, ihan mihin tahansa. Kelaakku ton energian, ton vähän ehkä väärään suuntaan menneen energian olisi käyttänytkin johonkin niin kuin positiiviseen. Niinpä. Tää koiran ruoka oli yksi mun ruokavalion kulmakivistä Jenkeissä ammattipaini aikana, kun en ehtinyt syömään ja piti treenata kovaa ja ottaa matseja. Duunataan koiran ruokaa. Tonin koiran ruokaa. Eli... Tonin kalasta tulee kyllä välillä aika diippi aromi. Kyllä. Tuohan se siis todella hyvää. Omenasosetta. Kahvikupillinen. Puolet tästä. Tää kyllä näyttää ihan dogisafkalta. Tuohan näyttää todellakin koiran ruokaa. Otetaan pikku teistä. Syötät sä edes koirallesi tämmöstä? Ei kyllä koiralle annetaan parhaat mahdolliset, tiedätkö, biit. Aika jees. Ihan se sika hyvä. Oi. Tää on oikeesti hyvää. Joo.
Käräädit viikonloppuna huumausaineiden käyttörikoksista. Miten kommentoit asiaa? No nuori mies on kokeiltu kaikki, että nyt on se kokeiltu, että aina kokeillaan, että se on homma selvä nyt sillä selvä, että mutta tuli vähän mokailtua. Ja raavatessa roiskuu. Ilmeisesti kokainista oli kyse. Kyllä. Mikä on suhteesi huumausaineisiin? No ehdottomasti jyrkkä ei. Kyllä se niin kuin hyvä on, että noin niin kuin hommat hoidetaan ja pidetään tällaisia tarkastuksia, että ihan siinä sen puolella mä oon, että ei mitään, että nyt mä laskin, että mä muistakin otin ihan muutaman viivan vaan, että silleen, että muistakin nukun koko yöllä, ei vaikka neljältä ajamaan, että olisi pitänyt olla pois verestä, mutta ei näköjään ollutkaan sitten. Olihan se dramaattinen se loppu Tonin kohdalla. Mullahan se tuli täysin yllä, ne varmaan kaikille muille. Kaikille. Niin tämähän oli sitten sitä lopun alkuun, että tosta ei vissiin mennyt kovin kauan enää, kun hän sitten päätti päivänsä. Erakoitu, poteroitu ja sitten loppujen lopuksi teki sitten tässä lopullisen ratkaisun. Kyllä mä niin jotenkin sitä mietin, että miten tuossa roolin vangiksi jää. Puhe sakkaa, ajatukset sakkaa, yhtäkkiä ei olekaan se voittamaton hahmo. Niin kyllä siinä varmaan aika moni olisi mennyt samalle tielle. Todella, todella traagista. Tonin tarina, mikä tuossa leffassakin tulee esiin, se kuitenkin on lähtenyt myös niin kuin aika negatiivisista kokemuksista. Niin se, että kun se tavallaan niin kuin se Tonin voittokulku perustui tosi vahvasti myös niin kuin tavallaan muiden dissaamiseen. Joskin välillä hauskasti ja nerokkaastikin ja näin. Niin ehkä se, että se negatiivinen energia vaan niin kuin yksinkertaisesti oli liikaa. Mm. Vähän niin kuin, että joka miekkaan tarttuu, se miekkaan hukkuu. Että sä tartut tohon niin kuin vittumaisella linjalla vetämiseen, niin jossain vaiheessa käy näin. En tiedä. Onko tämä semmoinen opettavainen tarina vai onko tämä yhtään mitään opettavaista? Ehkä. Niin, Toni Halmi oli 47-vuotias delatessaan, sama ikäinen kuin meitsi tällä hetkellä. Diippi meininki, traaginen leffa, todella hyvä henkilökuva. Löytyy Areenasta, tsiikatkaa, linkki on alla. Ja Docventures tulossa perjantaina 13. tammikuuta, eli tämän viikon perjantaina. Kello 19 Areena Live. Ei kun messiin kommentoimaan näitä mielenkiintoisia teemoja ja ajankuvaa käydään silloin läpi asiantuntijoiden kanssa niin kuin tuttuun ja totuttuun tapaan Docventuresissa pitää. Kokeile, saatko rikki? Mitä? Miten se voi olla mahdollista? Jäbä löysi tekniikan.